kova siinä. Kuka voitti? Joo, siinä voi olla. Kyllä Pasi on karmea kondi. Ei se Arttukaan ole huono. Jäässä pysäissä. Yleinen aivan. Maksin kyllä. Arttukaan huonosti voi. No. Mitsku kaulaa. Nyt mä ammutin tuolta. Noin.
Kuka siihen on? Kyllä se joku. Ohi mennessä pois. Se oli se. Toni, miten sinun kävi tuolla? 4-1 Manu. Joo. Sai erään. Joo. Tuosta on vasta kiinni.
Entään suoraan tosta. Me kerrotaan sulle, jos sä menet. Thank you.
1-0 jo. Kraanasta ja lauta pöntöstä. No joo. Toi myöskin mä herään. Ei oo syötä maksavaa. Mitä? Ei oo syötä maksavaa.
vaan keskityt. Ja oikein. Keskity vaan. Oikeeta peliä. Hyvä. Yeah.
Mä luulen, että se on jatkuvasti maailmallisesti, mutta ei edes.
Mä en vielä onneksi sen pahinta. Automaattinen kaikki. Vaihe tulee jatkumaan. Mä rupeen olla yli 70 sille, mä oon jatkumaan. Joo, ne on meille täällä. Vähän joka asia. Tsemppi. Keskity. Mieti. Seuraava menee. Seuraava ottelu
Anteeksi, siis jään verkkoon. Se voidaan ihan täällä. Hyvä Arttu. Ei ollut mitään moitettavaa.